Hyvä. 19.8. elokuu kääntyy jo loppupuolelle, vaikka äsken tuntui, että nyt ollaan vasta kesälomia lopettelemassa. Ja tämän viikon aihe on tämmöinen uusi iSkills-kyvykkyys, joka tuli joku viikko sitten niin kuin osaksi Fabric-työkuormia. Heti semmoiset sivuhuomautukset, että F64, niin kuin ikävästi aika monessa niin kuin LLM-jutussa nyt on ollut Copilotissa ja muissa, niin vaatii F64. Ei toimi Premium P1 ainakaan. Voi olla, että toimii jollain isommalla premium-kapasiteetilla, mutta epäilen vahvasti sitä, eli niin kuin vaatii aidon fabrikkapasiteetin. Ja sitten ei toimi trialilla, eli jos on trial-työtila, niin se antaa luoda sen iSkills-objektin, mutta sitten kun siellä yrittää esittää kysymyksiä, niin se sanoo, että tämän pitäisi olla maksullinen tämän version. Sinänsä jos sulla on pro-työtila ja sä luot iSkills-objektin, niin se sanoo, että hei, voit aloittaa trialin ja sitten tämä on sinun käytössä. Se on vähän hämmentävä kompo, mutta jos ajattelet, että se on se F64 tai isompi, niin silloin homma toimii. Ja mistä siinä on siis kyse, niin mulla on täällä työtila, ja niin jos mä meen tänne uusi painikkeeseen ja kaikki tänne, niin täältä voi luoda. On näytön resoluutio niin paljon pienempi, että ei ole samassa kohdassa kuin ne normaalisti, niin tuossa etsin sitä vähän niin kuin rivin lopusta, mutta ne tämmöisen uuden, ja nyt niin kuin näitä hassuuksia, niin tämä työtila, missä minä olen tällä hetkellä, niin on F64 kiinni, ja nyt se silti sanoo, että sun pitäisi jotain tehdä tälle näin, niin kuin, jos se antaa tällaisia ilmoituksia, niin sanotusti teet jotain. Minä en usko päin upgrade, koska sitten se alkaa mikroimaan tätä sieltä F64 siihen trial-työtilaan. Niin vähän sellaista pientä alkukankeutta, mutta ei anneta sen häiritä. Mulla on tässä semmoinen luotuna. Eli vaikka se tuossa valitti, että haluaisitko upgradeata tämän, niin täällä tällainen on. Ja se on mulla tässä auki. Kun se avautuu ekan kerran, tämä kokemus, niin sulla on tässä valitse lähde-nappi tai joku select lakehouse / warehouse tyyppinen asia. Ja mitä sä teet, niin sä valitset jonkun lakehousein tai warehousein sun fabric tenantista. Se voi olla toisessa työtilassa, ei ole pakko olla samassa työtilassa, mutta tämän kyvykkyyden tavallaan pitää olla F64 työtilassa. Ja kun sä oot sen valinnut, käytännössä se käyttää SQL endpointia, jota on myöskin se semmoinen nyanssi siihen, että vaikka tämä niin kun dokumentaatiota kun lukee, niin siellä lukee, että konnektoi lakehouseen ja muuhun, niin oikeasti se konnektoi SQL endpointia. Ja silloin se ei tietenkään toimi mihinkään sellaiseen objektiin, johon ei tänään vielä ole SQL endpointia. Eli esimerkiksi muutama viikko sitten käytiin niitä lakehousein skemoja läpi, niin lakehousein skemaat ei tällä hetkellä luo SQL endpointtia, niin sä et voi tehdä tätä sellaisen lakehousein, joka käyttää skemoja. No sitten vastaavasti kohta, kun niin vaikka Power BI datasetti tukee SQL endpointtia, niin sitten se voi ehkä tehdä sellaisenkin. No niin, nyt mä oon valinnut tänne yhden mun lakehousein, ja niin sitten se listaa, tai se wizardi antaa listata joukon tauluja. Mä olen listannut kaikki taulut, mitä siellä on, niin ottanut ne tähän hyötykäyttöön. Sen jälkeen sä tälle keskellä olevalle kyselymoottorille, niin kerrot, mihin tauluihin sen tulisi ottaa kantaa. Eli näillä taulullahan ei välttämättä ole mitään relaatiota, ainakaan tässä mun lakehouseissa, niin sinne niin kuin semanttiseen malliin ei ole laitettu mitään relaatioita tai muita. Nämä on itsenäisiä tauluja siellä täällä. Eli tämä systeemi ei tiedä, että
miten kolumnit liittyisi toisiinsa. Mutta sä tavallaan esität sen kysymyksen osajoukkoon tauluista. Totta kai sä voit valita kaikki taulut, mutta sitten päästään siihen, mitä Microsoft sanoo tuolla niin dokumentaatiossa, että toimii huomattavan paljon paremmin, jos valitsee vain osajoukon tauluista ja käyttävät ihanan epämääräistä terveä dozen taulua. Eli jos sieltä tusinan alapuolelta niitä ottaa, niin silloin pitäisi ehkä toimia paremmin. Nyt mulla on tässä valittuna 5 taulua, jotka mä tiedän, että liittyy toisiinsa. Mulla on siellä, niin tämä tietokanta on se TPC-DS-tietokanta. Tämä on 100 gigan kanta, jota on vähän jatkettu, niin ehkä joku 150-200 gigaa jossain siellä. Mä otan sieltä yhden faktaulun, aikadimension, ja sitten niin ne joukon muita dimensioita. Ja mä tiedän, että noi osuu kohdalle. Sinänsä semmoisena niin kuin hassuna juttuna, niin noi kolumnit, mitä noissa on, niin ne ei mene niin kuin yksi yhteen. Eli mulla on tässä Management Studio auki, niin jos katsoo vaikka täältä, niin tää TPCDS-tietokannassa, niin nämä kolumnien nimet on niin kuin i-item sk, ja sitten täällä on ss-item sk. Eli tavallaan niin kuin, tämä ei vaadi sitä, että ne olisi yksi yhteen ne kolumnit, vaan se pyrkii löytämään, totta kai saattaa tehdä virheen, mutta pyrkii löytämään, että hei, tässä on samanlaisia arvoja, ja niin nämä olisi, niin kuin vähän kuulostaa samalta nimeltä, niin osuvat yhteen. Ja nyt sitten, jos katsotaan, kysytään tältä jotain, eli mikä työkalu tämä on, mihin käyttötarkoitukseen tämä on, niin bisneskäyttäjä, joka haluaisi ymmärtää dataa, mutta ei ole tekemässä tässä vaiheessa Power BI-raporttia, eikä osaa kirjoittaa SQL, tai SQL-osaaminen on niin kuin sellaista bisneskäyttäjän SQL-osaamista, että kyllä osaan kirjoittaa selektejä, mutta sitten kun pitää alkaa ryhmittelemaan tai aggregoimaan, niin sitten on niin kuin hankalampaa. Niin tämä on sellaiselle käyttäjälle, että hei, tässä on sun tietokanta, ja näin sä pystyt esittämään tänne helpommin kysely tai muodostaa niitä SQL-lauseita. Ja kokeillaan tältä, että jos kysytään tältä, että näin. Et mitkä on 3 eniten myytyä tuotetta, niin sen pitäisi meille vastata. Niin sitten, kun aika moni LLM on sellainen, että niillä on konteksti, että ne ymmärtää tietyn verran, niin ne eteenpäin tai taaksepäin niitä niin ne aikaisempia chatteja, niin tässä ei ole. Eli jos tälle nyt kysyy, että niin haluaisi tälle jonkin keskustelumaisen interfeissin, että jotenkin niin kuin luulisi keskustelevansa jonkun älykkäämmän LLM-mallin kanssa, niin se ei pidä paikkaansa. Eli jokainen kysymys aloittaa uuden session. Ja jos sitten katsoo tätä vastausta, niin se oli sieltä keksinyt, että nuo osu yhteensä, ja mä en ole sitä auttanut millään tavalla, se niin kuin tavallaan tämä osuus meni oikein, mutta tossa on väärin. Eli ei me haluta, no joo, most sold, no niin kuin quantity voisi käydä siihen, mutta ehkä euroja haluttaisi täältä, niin me voidaan auttaa sitä mallia niin, että me kerrotaan sinne niin kuin tuohon kuvauskenttään ihan niin kuin englanniksi, että mitä pitää ottaa huomioon, kun näitä kysymyksiä esitetään. Ja nyt mulla oli tuossa valmiina tällainen, että siellä on SSNetPaid-kolumni, niin sitä pitäisi käyttää tähän kun myyntiin. Niin jos me nyt toistetaan tämä sama kysymys, niin toivotaan, että sieltä joku vastaus tulee, sen pitäisi ottaa huomioon tuo kiusallista, kun ei
ei ottanut huomioon, voin vannoa, että hetki sitten otti, koska tämä demo vielä menee pidemmälle niin, että jos me sanotaan sille, että sen sijaan, että käytät tuota, no laitetaan se tuonne, että and never as I say out. Näin. Käytin produktia itemin tilalla tuossa äsken, koska ne englanninkielessä on aika niin kuin synonyymi. Ja nyt kun me ollaan autettu tälle, että ei se olisi koskaan käyttänyt SS Quantityä, niin nyt me onnistuttiin kertoa, että niin sen pitää mennä tolle. Ja mikä vielä siistimpää, niin se aggregoi sen nyt. Eli toi niin sanotusti demokysely, jota mulla oli, niin sanotusti aamusella toimi vielä silleen, että tulen tämä pelkästään tämän, niin se ei antanutkaan summaa siihen. Se antoi niin kuin yksittäisen tapahtuman. Ja sitten se on väärin, koska yleensä me halutaan se, että se antaisi niin kuin jotain niin kuin aggregoitua dataa, tai todennäköisesti se on se, mitä mennään. Niin tänne voi tavallaan kertoa, että mitkä on huomioita tässä niin mallissa. Ja nämä kyselyt, mitä se tekee, niin keskustelu ensinnäkin aina englanniksi, eli ei tue mitään muita kieliä. Ja kyselyn SQL-lause on TSQL, eli tämä ei ole Spark SQL, missään tilanteessa on aina TSQL, ja sitten siinä on niinku turvamekanismina niin, että se ei koskaan suostu tekemään mitään kyselyä, jolla olisi sivuttaisvaikutuksia. Eli käytännössä se luo siitä suoritussuunnitelman, ja siellä ei saa olla yhtään niin kuin kirjoitusoperaattoria siinä suoritussuunnitelmassa, jolloin sen jälkeen se voidaan vasta evaluoida. Ja se evaluoi sen siellä taustalla, eli toinen on se, että se ajaa sen kyselyn, ja niin kuin nähtiin, niin se palauttaa meille lopputuloksen. Mutta se on SQL, jota voi ajaa Kaman Studiossa sitten sen jälkeen, kun sen on tavallaan sen tuloksen nähnyt. No, osaako tehdä mitään monimutkaista? Niin nyt tietenkin tuo live-demo, niin toivotaan, että antaa samanlaisia vastauksia kuin niin hetki sitten. Mutta niin kun, jos se bisneskäyttäjä kysyisi, että niin missä myymälässä on niin kun, mikä on eniten myymälä ja missä kuussa se oli, niin se on jo niin kun, tavallaan aika paljon monimutkaisempi niin kuin ajatuksena, mutta se kykenee joinaamaan noin yhteen, ottaa niin aikadimensiosta kuukauden ja sitten löytää sen kuukauden sieltä ja gruppaamaan niin, että järjestelee niin, että se ottaa sen niin kuin isoimman myyntilukeman sieltä ja näyttää sen lopputuloksen. Jolloin tavallaan mä aidosti uskon, että tästä voisi olla bisneskäyttäjälle hyötyä, koska sitten jos se niin kuin mennään muutamaan muuhun esimerkki, että anna mulle kolme niin kuin eniten myytyä itemiä ja tai niin kuin anna myynti kuukausittain ja niin ne, joka on järjestetty joka vuodelle ja sitten vaan niin kuin kolmen eniten myydyn tuotteen osalta, jolloin siinä on niin kuin selkeästi alikysely, jolla haetaan ne kolme eniten myytyä tuotetta, sen jälkeen aggregoidaan ne myynnit per kuukausi ja sortataan ne taaksepäin, niin tavallaan kykenee suoriutumaan niin kuin ihan hyviä. Nämä ei ole nyt mitään Microsoft-esimerkkejä, että esitän näitä, vaan niin kuin yritin aamuisella muodostaa, niin kuin, että hetkinen, mitkä voisivat olla niin kuin oikeasti niin kuin monimutkaisia ja semmoisia niin kuin realistisia bisneskäyttäjän kysymyksiä. No sitten jos siellä tulee joku niin kuin väärä kenttä, niin sitten vaan niin kuin bisneskäyttäjä kertoo saman kysymyksen, mutta näytä mulle se niin kuin itemin kuvaus sieltä ja tiedän, että se löytyy tuosta kentästä, niin tavallaan sitten taas uudelleen kysymys ja niin ne, se sinne lähtee. Nyt sä et muista, että sulla ei ole sitä niin kuin keskusteluhistoriaa, niin sä et voi ottaa niin kuin, että lisää edelliseen kysymykseen tyyppistä, koska tämä malli ei millään tavalla muista, mitä siltä on kysytty. Jopa niin pitkälle, että jos sä poistut tästä näytöstä ja tuut takaisin, niin noin resultsetit ei ole enää tuossa käytettävissä.
toivottavasti siitä kohta sillään napsahtaa. Jos vaikka joinea pitää kuvata, niin täällä on tämä example SQL queries, niin sinne voi laittaa niin kuin esimerkki toimivia kyselyitä, niin silloin se malli ottaa ne mukaan siihen kyselyyn, ja tavallaan silloin siinä kontekstissa pystyy ymmärtämään, että hei, nuo kolumnit liittyy, koska mun esimerkkikyselyssäkin ne kolumnit liittyvät toisiinsa. Ja nyt mennään tavallaan sama kysely, mutta palautetaankin se description-kenttä sieltä. Musta aika siisti. No sitten, niin miten tämä otettaisiin niin kuin hyötykäyttöön? Nyt niin kuin preview on tässä vaiheessa tässä, eli muita toiminnallisuuksia ei ole vielä käytössä, mutta jos lukee dokumentaatiota, niin jossain vaiheessa tämä tulee käyttöön business-sovelluksiin. Ja käytännössä täältä, kun sä julkaiset tämän, niin saat URLin. Eli tuolla noin. Niin sulla on sille tuolle niin kuin iSkills-objektille URL, ja niissä Microsoftin dokumentoidussa käyttötapauksissa niin tulee Teams-applikaatio esimerkiksi, johon sä voit URL liittää. Sen jälkeen sulla on Teams-kanava, johon sä voit keskustella sille niin kuin sovellukselle, ja se sovellus vastaa tuolta tietokannasta kyselyille. Ja tuo on teknisesti REST-rajapinta, niin sitten niin kuin oman sovelluksen tekeminen on totta kai mahdollista siihen päälle myöskin. OAuthilla autentikoituu niin kuin kaikki Azuren palvelut, niin sitten siinä vaiheessa. Mutta nyt tavallaan tänään, niin sä voit itse tehdä klientin tuohon URLiin, mutta semmoista niin kuin helppoa loppukäyttäjätyökalua ei vielä ole, mutta dokumentaatiossa jo mainitaan esimerkkinä se Teams, että sinne tulee tuosta sovellus. Hyvä. Sellainen vekotin niin ei kun kokeilemaan, jos F64 on käytettävissä.